Okei, anteeksi tää video pätkäs, kun mun kännykällä ei voi ottaa kuin jonkun 3 minuutin videoita, niin jatketaan tästä nyt. Oras antoi kengät. Kiitos. Juu, kiitos. Kiitti. Kiitos. No niin, tuossa näytti olevan ihan lahjat. Onkohan tullut? Mua saa sitten pyytää kaveriksi, mutta mä en voi nyt ottaa valitettavasti kavereita, koska mä oon 17 levelillä ja mulla voi olla kavereita vaan 270, mutta mulla on niinku yli 300, kun mä olin VIP yhden päivän. Voitin siitä kilpailuasiasta, niin sitten mä en pysty nyt hyväksyä, kun on liikaa kavereita. Mun pitäisi saada tässä lähiaikoina vippi. Sen pitäisi olla 3 kuukautta, eli kyllä mä otan sitten kaikki kaveriksi, kun pystyn. Ja niin. Ja mun huoneessa saa käydä. Mitä tää nyt sekoo? Ei tää nyt. No, nyt kyllä lagii tää, että todella kiva. No niin, mun piti keskeyttää tää ja avata uudestaan, koska tää lagitti. Joo. Joo. Tällainen on mun huone. Kutsutaanpa sinne porukkaa.